Seurilla, toisena Toivonen, kolmantena Ahti, neljäntenä Niemelä, sitten oli vielä Yminen. Ja 10 minuuttia tosiaan ajoaika. Eli ehtii kyllä ajamaan. Suurempaa siinä vetää porukkaa hienosti, Toivonen yrittää kaikkensa, että pääsee siihen ketkaan mukaan. Ja kun jää nytkin Suuripää virheen, niin Toivonenkin siinä on kärkikolmikko. Sitä jatkaa Ylinen sitten tiukemmin Niemelä siinä seuraavana. Toivonen nousi kärkeen, Akila kolman, Ake toisena, sitten on Suuripää. Toivosen johtoon 1,3 sekuntia. Kolmannen paikassa mutta jo Ylinen kiinni, koska Suuripäällä on mokas. Ylinen kolmantena punaisella autolla ja sitten on Suuripää vihreä punamanteinen auto. Ja joku ajat seinää vasten, sammuuko se vaan menikö takalla. Se on Akin auto, se Aki ajaa B-finaalia ja se ajaa, eli siinä kävi se, mitä perättiinkin, tää kannattaa ajaa maaliin. Nyt mennään 4 autoa, josta yksi istuu. Mutta tietenkin tuloksella on merkitystä finaalin lähtöpaikkaa ajatellen. Toivonen vielä tätä rauhallisesti aikaan 17.3 on paras lähti Ylinen Toivonen 17.3 kanssa. Kolmantena Suuripää on 17.0. Elikkä Suuripää on nopein kuski radalla, niin hän on 17.6 paras lähti. Minuuttia täynnä. Ylinen siinä toisena. Tai Toivonen kummiläin kiinni. Sitten on Suuripäällä ja Niemelällä on kovasti. Niemelä jää nyt kiinni, Suuripää pääsee nyt sitä Niemelälläkin hajos vetkeen. Nyt hajos Suuripäälläkin jää vähän juhittoi auto. Kumpi pääsee viimainen on kolmantena, Suuripää on kolmantena, Niemeläkin saa vetkeen. Ei nyt saa uudestaan. Suuripää on kuitenkin kolmantena ja menossa A-finaaliin tällä hetkellä. Siinä on kärkiauto tää kirkkaanpunainen. Toivosen auto ja toisena on kärkiauto sinne. Ei ole kärkiauto. Tohden kaatossa Päpäänen ja Toivonen on siinä. Kärkiauto on Tuppulasta, Ylinen ajaa sitä punaista kärkiä. En tiedä, mutta varmaan proolainen kohta sovitaan vaikka näin. Sitten on Toivonen. Ja Toivosen auto on Seni. Selvään sen kuulemma nopeaksi opetettu Enkulin vanha ja sovulla myyty. Nyt vaan kärjessä on tällä hetkellä. En tiedä, koska auto vai kuskiliikan. Toivonen kuitenkin ottaa vähän ehkä ylistä kiinni. Ylinen on saanut ajalla kaikessa rauhassa. Kyllä se vaan Suuripää sieltä ajonee sinne linaan. Tässä nyt 3 autoa on kiertänyt ja Suuripää on niistä päässyt niin paljon kierroksiin, että Niemelä jäi ajan kesken. Viimeinen 3 nousevaa autoa, mutta ei tarvitse tuloksia ajaa. Mutta yhtään ainoata kiinnitystä ei tuohon tsempparin marjaan kyllä tullut. Tää on niin tasamaantainen. Nyt ruvetaan lähestyä puolta väliä, enää suorikas jäljellä ja 40% autosta oli karsiutunut.
Isonen täynnä. Ylinen kärjessä 3,2 sekuntia Toivoseen ja nyt on taas toi melkein kannattaa Inaaliin koittaa vissata toi vetoakselin jumiutuminen taas suuripään lainaa. Noniin, taas on kunnossa. No, eli Toivonen kärkeen, sieltä tulee kärkiotana Toivonen ja Ylinen toisena, kun käy viivalla, Toivonen hyppää ja pitkä. Toivonen riittää tehot, Jarko Peisen, se on niin hyvä. Kyllä Toivonen siitä kärkeen selkeällä erolla ylisee. Kuinka kestää kisasipuli. Ja Toivonen täällä varmaan ajan 4000 kierrosta tuollakin autolla. Ja 6 minuuttia täynnä 4 jäljellä. Nyt tuli mutta taas on suuripään vetoakseli korjaus. Tätä löytyy jotain osia vielä. Noniin. Kuitenkin suuripää jatkaa kolmanteen. Ylinen meni kärkeen, kyllä. Mitä tapahtui Toivoselle? Välineen rikkoi ja muuten voisi selittää tuommoista epäonnea. Tai sitten kääntiin radioon, sekin voi olla. Toivosella siinä on parempi lähtöpaikka edessä. Aina kun pääsee ohi, niin se on finaalissa edeltä pääsee lähteen. Joo, ja heti otetaan. Mitään kovaa kisaa. Näitä voi vähän hivastaa, kun nää painaa sen verran, että sitä puolella. Nyt on vähän kilvan ajamaan tuo jo 3 minuuttia enää jäljellä. Ylinen edessä ja Toivonen takana ja Toivonen, mutta toi on tommonen puolitäkkilippi, se oli eteenpäin. Teijän sekin on ihan hyvä. Nyt on yritystä vähän ylisaatiin. Nyt saatiin vähän yritys. Nyt täytyy Toivosen jo ajaa, koska varmaan on 7 sekunnin eroja. Sitä täytyy kyllä jo ajaa kiinni. 2, 4, 5 jäljellä. Ylinen siitä 4,5 sekuntia on se ero. Otan saada tällä kierroksella yhtään kiinni. Ei ylittä. Toivonen sellainen kerralla ylittä. Tästä tullaan kyllä isona 4,5 sekuntia äsken. 4,3 nyt. No, kyllä me täytyy vähän ehkä kiristää, jos meinaa tuolla tahdilla ajaa, mutta se on suuripää on taas vesarimonia. Tuossa on vaikka pikkuisen tasoitusta, se tulee vaan noistaan painaa. Nyt on mun mielestä kyllä ainakin suuripää voisi kirjoittaa foorumille, että kisat meni muuten yhteen nostoja ja tuossa vetäjän paikalla. ajettu ja ero on 3,2 sekuntia. Toivonen sieltä vasta kiinni ottaa, mutta nyt tuli pieni moka. 36 sekuntia ero. Hyvä 60% autoista pois teistä. Ylinen tekee virheen, nyt tulee taas Toivonen lähemmä. Noin 2,7 sekuntia ja minuutti vähän reilu jäljellä. Ylinen ajaa fiksusti maaliin, tekee paremman tuloksen, jos tulee edellä maaliin ja sillä edellä. Jänmästi yhdestää se auto. Oho. Siinä oli kyllä edellä nosteja. Se on oikeastaan näköllä siinä 45 sekuntia vielä jäljellä. Suuripää kurvailee, ei lähde enää sen kolmanteen ja sillä se on. Ylisen auto. Puoli minuuttia jäljellä, niin vaikka jatkaa sitä vielä ajetaan. Sanottaa sitten Toivonen kahta kierrosta vielä. Näin Ylinen ajaa. Niin joo, se oli siinä ja siinä, kun Toivonen ajaa vikan kierroksen, niin pääsee viimeisenä. Samoin kierrosta edes yrittää. Muutama sekunti Ylinen ajaa vielä sen kierroksen niin puhtaasti. Ja ei, Toivonen tulee tässä maaliin. Näin Toivonen kakkosena maaliin ja Ylinen ajaa omalle kierrokselle maaliin vaan
siitä. Oi, niin oli yritystä. Vielä maaliin sieltä. Just noin pitää ajaa. Kestikö se hetki estettä ja maaliin. Hyvä voittajana, se oli hyvä lähtöpaikka. Ylinen, Toivonen, Suuripää, Niemelä, Kauko, Virta.